No niin, ja tervetuloa sen tänne Kallioniemeen, Kallen kotipaikalle. Siinä on se paikkaansa hakeva uuni, joka on ilmeisesti niin kuin uudelleen konstruoitu. Ja tää on se, käsittääkseni se vanha puoli. Ja tässä on tämä Riitun keittiö, jossa ruuat keiteltiin, ja olisikohan siinä Riitun piippukin. Voi olla. Ei ole ketään muita täällä vielä. Mutta katsotaan nyt tänne uudelle puolelle kanssa. Joo. Tämä on se niin sanottu uusi puoli. Täällä on sitten jo parempi uuni. Siellä se onkamies on tuolla rannassa, mutta me mennään sitä katsomaan erikseen. All right, no tässäpä ne. Siinä on vanhaa rekvisiittaa seinillä, ja okei, me mennään pihalle katsomaan.